Hyvät naiset ja herrat, Sportfishing. Kilogram! Yhteensä 6 haukea. Kova tälle päivälle. Paska marja tehtaan 2 tuntia vedettiin vesiperään, mutta nyt rupee tuvan. Ei ole veli väärinpäin. Tällä hetkellä täytyy sanoa, että juhannuskalastus on toiminut. Mitä? On meidän Radikin kela. Ja Juha Muikäinen. Kyllä se ihan... Joo. Todella lupaa. Ei kiinni! Oli nimittäin vähän helvetin hyvä heitto, koska... Aikamoinen. Jaa, good! Eihän tuo kaikki maailmassa vaan. Fry! Sportfishing! Sportfishing, fuck! Suurimman haukenta ikinä, pitäis siimaa kireä vaan. That's a big ass fuck. Jammeto. Tähän saarelle niin oli melko nämä veri kiertää. Jälleen kerran ollaan veto päällä ja vetohuvan päällä tällä miehellä. Hyvät naiset ja herrat, minä. Joo, sano jotain. Motherfucker! Katsokaa. Täällä näitä soitellaan jo heti. Joo, jotta Suomen mestaruuksia voi. Sieltä se nousee. 8 haukia. 2 päivää. 2 päivää. 2 miestä. 2 miestä. Ja sama paikka. Sai äsken. Majan parin kilon alueelta. Kyllä vain. Ilman muuta. Ei se pienellä tuntunutkaan. No kiitoksia. Näin. Meillä on tässä tavasessa, mitä täytyy sanoa. No niin, ja miksi tätä jatkaa? Koska tämä hauki me otetaan 10 kilosena vielä uudestaan. Just niin koon. Tonne päin mennään. Ja silloin hyvä. Oikeaan aikaan. Sitä ei jälleen kerran oikeaan paikkaan. Oikein. Vittu oli samaa. Häntä isälle terveys. Oi. Viimeinen mahdollisuus ja... Jaa! Wuhuu! No Kaunis saaristo meri.